Kristus nousi kuolleista. Lämpimästi tervetuloa Uspenskin katedraalikuoron pääsiäiskonserttiin näin pääsiäiskauden viimeisenä sunnuntaina. Tänään vietämme myös juliaallisen kalenterin mukaista pääsiäistä, eli koko ortodoksin maailma juhlii. Perinteen mukaan toivotamme pääsiäistervehdyksiä eri kielillä, ja näin teemme myös muutamia kertoja tämän konsertin aikana. Ohjelmalehtisen takana on kokoelma pääsiäistervehdyksiä ja vastauksia, joita käytämme. Varmistattehan vielä ystävällisesti, että matkapuhelimenne ovat vähintäänkin äänettömällä. Ja tämä konsertti taltioidaan ja lähetetään myöhemmin Helsingin ortodoksisen seurakunnan YouTube-kanavalla. Hjärtligt välkomna till Uspenski katedralens katedralkonsert. Och vi önskar att ni trivs ikväll. Vänligen försäkra er om att mobiltelefonerna är åtminstone avstängda eller i ljudlöst läge. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa antoisaa konserttia.
Thank you.
Oh.
Kristus, Kristus.